Aloitetaan ensiksi kunniamaininnoilla. Ja mikä onkaan sen parempi aloittaa kuin turnauksen maalikuninkaasta. Tästä paikasta käytiin tiukka kamppailu. 12 maalilla oli 2 pelaajaa. Mutta 13 maalilla Joo, se on perustaa, kun on kokeilla sitten. Joo, mitähän on selvästi.
turnauksessa kolmannelle sijalle. Hienolla pelillä saapui joukkue, jota kuullaan kohta. Palkinnoksi heille tulee kuljetuslajin kuttikasti. Top, kosi, valot ja paikka, lappu. Sekä verren talvilässä. Ja tämä joukkue oli siis Snick!
Kiitos pelaajat, kiitos yleisö, kiitos sponsorit, kiitos ystävät. Tämä oli tässä tällä kertaa. Jatketaan juhlimista vielä. Kiitos!